Tervetuloa takaisin, rakkaat katsojat, ja tervetuloa mukaan Putouksen suureen hahmovisaan. Tämän tarkoituksena on testata hahmojen yleistietoa ja ennen kaikkea testata heidän kykyään työskennellä ryhmässä. Kyllä. Tarkkaan valittujen täsmäkysymysten avulla pystymme tunkeutumaan hahmoihin pintaa syvemmälle. Sketsihahmot kilpailevat joukkueina. Tässä vasemmalla puolella joukkue Alfa, jonka muodostaa Usko-Evertti Luttinen ja Jani Petteri. Oikean käden puolella joukkue nimeltä Venus, ja sen muodostaa Leena Hefner, oma sukua Herppeenluoma ja hieno Allgreen. Säännöt ovat hyvin yksinkertaiset. Minä esitän kysymyksen ja te vastaatte siihen joukkueena. Nopein oikean vastauksen antanut saa pisteen. Vastausvuoron saa painamalla pöydällä olevaa nappia. Testataan napit. Venus. Ja Alfa. Pling. Noin. Te voitte keskustella vastauksesta keskenään, mutta kun päätätte antaa vastauksen, niin annatte. Ja yksi piste jaossa per kysymys. Oletteko valmiit? Kyllä olen valmiit, Jaakukulta. Ihanaa, kun saan olla vielä täällä sinun kanssa. Kiitos samoin. Kiitos. Ja ensimmäinen kysymys, se on historian alueelta. Kuka kreikkalainen matemaatikko ja filosofi tuli tutuksi huudahduksestaan? Heureka! Oho. Ling. Jaha, Alfa-joukkueella on vastausvuoro. Tiedän, voinko vastata? Jani-Petteri, ole hyvä. Oikein vastaus on Arkimedes. Hänen kuuluisin keksintönsä on Arkimeden laki, jonka mukaan kappale kevenee painoltaan syrjäyttämänsä esineen nesteen painon verran. Hän teki tämän havainnon kylpyhuoneessa ollessaan kylpyammeessa ja oli siitä niin innoissaan, että juoksi samanteen alasti kadulle ja huusi heureka. Ja hyvä! Hirveän alasti oli ja innoissaan ja kylpyämme havaintoja on tullut todistettua kylvyssä monenlaisia, kun kehon eri osat pyrkivät aktiivisesti kohti pintaa. Niin, on tai niinku kakkapapanat, kun ei ole tullut uimavaipat laitettua. No niin, lämpimiä altaita ja kuumia altaita, mutta baptistikirkoissa käytetään usein tämmöisiä viileitä pyttyjä, koska kylmässä vedessä tapahtuu usein se nopein mahdollinen uskoon tulo, eli sukkelin kirkas. Surkastuminen. Tähän surkastumiseen. Mikä surkastuminen? Kiitos. Ei mennä tähän kirkastumiseen sen pidemmälle. Minä en ymmärrä. Arkimedes, oikea vastaus tästä piste Alfa-joukkoille. Hyvä, kiitos. Hirveän hyvin arvattu. Ja mennään seuraavaan kysymykseen. Se on viihdealueelta. Oletteko valmiit? Valmiita kyllä olemme ollaan. Valmiita, Jaakko. Ihanaa, kun olen saanut olla täällä. Ihanaa olla täällä sinun kanssa. Sinä taisit sen kerran jo sanoa. Kyllä. No niin, nopein vastaa ensimmäisenä. Kenen suomalaisen ohjaajan elokuva on ollut ehdolla Oskariksi? Ja Harleenin Rennin omaa sukua, Renni Lauri Maurits Harjola Riihimäeltä, Cliffhanger ja Stallonen Sylvester omaa sukua, Sylvester Cardenzio Stallone, Italian ori, ratsu ja hirveen nätti satula. Kiitos Leena. Kiitos Leena Hefner. Vastaus oli erittäin hyvä, mutta se oli väärä. Ei ollut. Oli. Ei ollut. Se oli väärä vastaus. Ei ollut. Oli. Jaakko, tahtoisin muistuttaa, että tähän jankkaamiseen se viimeisinkin suhde kariutui. Eikä kariutunut. Kyllä kariutui. Ei kariutunut. Kyllä kariutui. Bling. Joukkue Alfa, haluatteko yrittää? Jaakoppi, olisiko tässä välissä aikaa yhdelle ylimääräiselle vitsille? Ei ole aikaa. Taivaskanavan kahviossa ei ole aikaa. Ei. Mä kerron sen siitä huolimatta, joo. Kyllä. Kyllä. Tiedättekö, mitä tapahtuu Los Angelesin kukille? No! Sylvester Stallone. Oliko Jani-Petterillä tähän kantaa, tähän Sylvester Stallonen? Ei ole, en pidä Sylvester Stallonen elokuvista, koska ne ovat niin väkivaltaisia ja tarkoitettu impesilleille. Joo, mutta kato, mä ymmärrän, että sä et tykkää katsoa murhia telkusta, mutta Rambo-elokuvasarja on mainettaan parempi. Että mun on tehnyt mieli katsoa se koko sarja, mutta mä oon jäänyt kiinni siihen Rambon kakkoseen. Kiitos. Kiitos. Tämä paljasti yllättävän paljon teidän harrastuneisuuttanne. Oikea vastaus oli Aki Kaurismäki. Voinko minä Jaakukulta kertoa vitsin, jonka minä kuulin juuri radion kahvilassa? Et voi kertoa. Nyt ei ole aikaa. Kerron sen siitä huolimatta.
Oli mansikoita, John Wayne. Sitten se kuoli. Kiitos, nyt mennään eteenpäin. Seuraavalle. Heath Ledger. Siinä oli hyvä näyttelijä. Brokeback Mountain. Ja olihan sillä, kun se Jokerin roolikin siinä lastenkuvassa, siinä Batmanissa. Batman. Sä kattonut sen. Batman on oikein onnistunut kuvaus siitä, miten meille supersankarjeille orpous voi olla myös voimavara. Kiitoksia. Pysytään edelleen elokuva-aiheessa. Seuraava kysymys koskee suomalaista elokuvaa. Valmiina? Kyllä ja, olemme valmiit, Jaakko Kulta, ja ihana kun olen saanut olla täällä sinun kanssasi, täytyy myöntää. Aivan ihana olla täällä. Kiitos, hieno. Kiitos. Kuka näytteli toista nimiroolia ja. Juha Veijosen vastanäyttelijänä Vesa. Elokuvassa Esa ja Vesa, auringonlaskun ratsastajat? Siellä. Vesa. Esa. Vesa. Esa. Vesa. Esa. Vesa. Esa. Vesa. Esa. Jaakko, tämä on mahdoton tehtävä. Kruisen tomppa. Harvinaisen ketterä ja hyrveen täyteläinen kokoisekseen. Kyllä. Me vastaamme Tom Cruise. Hyvä Leena. Hyvä Leena. Vastaus on väärin. Bling. Ei ole. Ei ole. On. Ei ole. Vastaus on väärin. Bling. Ja siellä alfa. Joo. Kaikillahan se on mielessä. Edelmannin Samuli, tuttu virsuumies, veisää mallikkaasti, vaikka ennen meni paljon votkaa jäillä. Hän on eheytynyt, sitähän sä kysyit. Sitä mä en kysy. JP, sinulla on miekka pystyssä. Kyllä, oikea vastaus on Juha Veijonen ja Santeri Kinnunen. Se muuten oikein hyvä pätkä, mutta siitä puuttuu eeppinen taistelu ja filosofinen perusvirre. Sit vaikka elokuva kertoo ystävyydestä, johon itselläni ei ole mitään samaistumispintaa. Mitä paskaa sanoo? Mitä selvää, mitä tuo Santerin poika sanoi? Santeri Kinnunen on aivan oikea vastaus. Kiitos. Venukset, kiitos Alfa-urokset. Kiitos, mennään eteenpäin. Hei, kuule, se sanoo, kuulitko, me ollaan Alfa-uroksia. Seuraava. Niitä on semmoisiakin kuin Beta-urokset, mutta sä oot vielä sen verran nuori, että sä et tiedä, onko se Aatami vai Beta. Mikä oli oikea vastaus? Kyllä musta tulee ihan hetero. Sitähän sä kysyit. Oli Santeri Kinnunen. Mennään seuraavaan osioon. Tämä vaatii joukkueelta erityisen suurta hahmotus- ja yhdistelykykyä. Kysymyksessä on klassinen kuva-arvoitus. Minä näytän kuvan ja esitän kuvaan liittyvän kysymyksen. Oletteko valmiina? Me valmiita, Jaakko, ja ihanaa kulta, Jaakko Kulta, kun olen saanut olla. Otetaan täällä. Otetaan ensimmäinen kuva. Kuva. Näin, ja kysymys Jesus. Kuuluu, kuka soittaa? Ja Leena soittaa. Sellekin Tompalle eropuhelun ollaan matkalla Harrisonin kanssa Johnson Indianan kuvauksiin. Ja hirveen karvanen rinta. Lennu tykkäs, rakensi pesän sinne. Hei, toi Indiana Jones on kans yksi mun lemppareista, niin sillä on piiska hallussa ja hän tykkää näistä rusaposkisista inkkareista. Jo. Ja mä kuulin semmoista, että ne on tekemässä siihen vitososaa Indiana Jones ja kanaalin arvoitus. Mutta se on kuule, tota, niin tulee sulle vasta ripaarilla, saat katsoa sen kanaalin arvotuksen, kun se on K15, Raina. En aio mennä rippileirille, vaan Prometeus-leirille, sillä olen ateisti. Valitettavasti tulet kaikki väärässä, minulla on tähän oikea vastaan. Hän on Mannerheim. Vaikka harva häntä onkaan noin paidatta nähnyt, mutta karvainen on hän myös selkäpuolelta, jopa karvaisempi. Ja uskokaa tämä, älkää erittäin herrasmiehen maineessa. Kyllä. Herrasmiehen maineessa. Kyllä. Marskihan oli kulinaristi, että hän ei ollut mikään hotkiva-pomo. Hän oli semmoinen hovisumoilija. Kiitos, mennään eteenpäin. Joo, oikein hienosti käyttäytyvä mies. Kuulisin mielelläni lisää, mutta sanotaan. Mennään. Oikea vastaus oli Tom Selleck. No senhän minä sanoin. Et sanonut. Sanoinpas. Et sanonut. Sanoinpas. Et sanonut. Jaakko, tämä on toinen varoitus. Toinen varoitus Venus-joukkueelta, kuule. Kyllä. Seuraava kuva. Jos et sinä ole hiljaa, niin me tulemme ja istumme sinun. Sitä ei voi tässä lähetyksessä sanoa, mutta istumme sinun naamallesi. Sinähän sen sanoit. Kyllä, minä sen sanoin. Hyvä, Leena. Seuraava kuva. Näin. Kysymys kuuluu, mitä kuva esittää. Bling, bling, ja alfajoukkue. Kyseessä on Tokion metrokartta. Ja luettelen nyt asemat lännestä itään. Niitä on yhteensä 157. Shinjuku, Nishikutsu, Shinjuku, Sansome, Sotsuwa, Sansome, Asaka, Sasuke, Sakalako, Punkun, Asayura, Putsu, Shinjuku, Sansome, Jani-Petteri, kiitos. Jani-Petteri, kiitos. Hei! Mistä sä tiesit?
Sä oot hirveä tietobiisa, sä oot sä kaikki illat nenänpää musteessa kuulee. Tokion metrokartta oli oikea vastaus. Nautittavaa seurata, kun joku osaa noin hyvin aiheensa. Sitähän minäkin toivoisin, Jaakkoseni. Nyt hiljaa. Hiljaa! Hiljaa! Otetaan seuraava kuva matriisille. Ovatko kilpailijat valmiina? Kyllä olemme valmiita. Ihanaa, Jaakko. Ja kuva tulee tässä. Bling, bling. Siellä alfajoukkue, mitä kuva esittää? Ai, tämä on puuma, eli kuguaari, eli hopea leijona. Ja se on Amerikassa elävä kissaeläin. Levinneisyysalue lähes koko Amerikka, paitsi sitten tietysti niillä alueilla, joissa Terjon kaltaiset imbesillit ovat harventaneet sen elintilaa. Katsotaan, että hän on viksu poika. Kyllä. Hänestä tulee ylioppilas ja hän tulee saamaan älliä ja kukkia. Ihan varmasti. Kiitos, Jani-Petteri. Jani-Petteri, kiitos. Vastaus oli oikein. Vastaus oli aivan oikein. Puuma. Sinä painanut nappia, kun se olin minä. Rakkaat katsojat, me olemme nyt kutkuttavassa tasatilanteessa. Päästämme nämä kissapedot ja alfaurokset pienelle katkolle. Ja sinne kaipaan minäkin. Nähdään aivan kohta.